Ainakin keskeet levis kun jokisen elää. Saman tien kaikki. Tauot ja sukset. Hetken hiljaa, Kalle kertoo mitä tapahtuu. Ja Sami kertoo mitä tapahtuu, mutta mä en muista kuitenkaan kaikkea. Meillä on! Yllätyskilpailut. Jokaisessa ryhmässä ei käydä starttijärjestystappelua, vaan naiset ovat ensin, naiset kautta tytöt, ja sen jälkeen ovat pojan kloppi. Perhi on tos ollut. Hop! Ja anna palaa. Täysillä. Oidu! Na-na-na! Pannaan vähän dopeen pohjaan. Hyvä Kristiina! Mikä fiilis ja Tatsiana käännöksestä toisen. Hyvän näköistä. Hyvän näköistä. Ja huono on. Tupettaa hyvin. Ei mitään jatkavaa. Hyvä naajuus. Paini voida. Nyt menee paina. Limitillä on jo. Limi taistele. Löytyykö sulle ja Kallelle seuraajaa tästä porukasta? No aivan varmaan löytyy, että nyt on muutama laitettu sen verran hyvin mieleen, että odotellaan milloin menee ohi. Kenttäpäällikkö, miltä näyttää tulevaisuus? No ihan hyvä. Pelottaako jätkät takana? Pelottaa, että kun muuttaa vuotta ennen. Katsotaan ensi vuosi ainakin, mutta kaverit tulee aika kovaa takaa. Löytyykö Kuusamoa uusia koululaisia? Lähtee! Pitäisi Kuusamoa perustaa koulu. Miltä näyttää tulevaisuus? Löytyykö manttelin perijöitä pojille? No, kyllähän se varmaan on, että lujassahan se on tietenkin, mutta vähän näissä voi saidestaa ja se on tosi hyvä, kun on kun ensimmäisen kerran tämä leiri oli 2 vuotta sitten, niin taso on noussut ihan valtavasti siitä. Kyllä niissä aineista on, mutta
töitä pitää tehdä kovasti ja muistaa, pitää muistaa se, että tämä laji ei ole niin kuin lahjoilla ei oikein pärjää, että se on työnteko, joka ratkaisee. Pudottelussa niin 30 parhaan keski-ikään 27 vuotta. Töitä pitää tehdä kovasti. Niin vanhempi kuin lasten. Ei muuta.